Joo, sehän rupesi turruttamaan tuota lunta. Nollassa on keli. Nyt on tie on karkea, tämä on tuota sosseilla, eivät oo sosetta ottanut poostusta. Niin. Sehän vähän niinku muhii tuo suolahiekka tuossa. Vähän se on rypyläinen, mutta tuota, parempi se on kuin peilijäätikki. Mulla on taas niitä laatonkeja kyyissä. Tässä levitä sinne vaaraan tuota. Se on iltapäivällä pyöräkone käynyt rappaamassa sen tien ja hiekottanut. Meikö hyväksi, vaikka onko ne kerennyt siihen lunta, kuin paljon sattaa. Sitähän sitä ei tiedä, ennen kuin ne kääntyy. Siinä on muutama auto käynyt tuota viemässä sen hiekotuksen jälkeen, mutta eihän se tietenkään polkeu. Joo, vaan nämä vastalainen pää. Vastopiää. Sehän kohta tuosta kääntyy, mutta kyllä mulla tuota etukäteen jo vähän kirjoittaa tuota. Mikä oli se paikka? Tänne nämä täällä vilikutti. Ja aika ne mahtaa siihen työmaalle tuottu se tavaraa, kun siinä oli tuossa niitä rumpuja. No niin, nyt mä tänne päästiin, katsotaan mä. Ui, se on saatanan liukas se kurva. Ainakin tuossa risteyksessä se tuntui liukkalta, vaikka siinä oli hiekka. Mistä se tuolta se taittaa se? Tuolta se taittaa se kurvi kääntyy. Tää vähän niinku kerralla sattu pykälä oikein. Telit ili. Uskalla oikein vauhdilla mennä, että se ei lähde puskemaan. Nousen nyt teli. Nousen ja siitä tönkki lukko päälle, kun tämä on semmonen. Helvetin väjäätös tuosta, kun saan yhden pykälän isommalle nyt vaihetta. Saas vauhtia. Meneekö huonosti, on kyllä hiekkaa tässä. Saa mennä kierroksille. Tää on tuosta tönkkilukkaa pois, kun tullaan tähän laanille.
Mitenpä tätä ajetta? Oi, siitä te pokii alas. Minne tänne purukasta saas perkele tasaan. Mietin miksi ne ei oo hiekottanut tuota mäkiä. Siinä on yhtä hiekkaa. Mietin kummin päin ne on tässä kiertänyt. Mä näytän niin paljon, tuossa on laania ja sen verran minä puran tuo. Minä puran siihen. Otetaan vähän vinkkeliin. Semmonen oli se nousu tänne. Jaha. Ei tässä ollut tämä minun teline, kypäräteline pitänytkään. Oli kaatunut kamera. No siinä ne nyt kuitenkin on. No joo. Tässä vaan jäänyt vilinmaallut vähille, kun puhelimessa on. Puhelimessa ollut ne joo. Kosteja on ilima. Kostia on perkele ilima. Joko minä lähet ihan minä. Nyt se sattuu oikein. Seite ykkönen. Piti mulla äskettään tuota. Auto on tuo yläosa tuosta ottaa muutamalta pistolta katkassa. Nakata kärryyn tuosta auton päältä. Täällä on nyt tuota viestilukkeja, kun iho katsoopa. Portsnöön. Kyllä muistuttaa tuo tietokone, että muistuttaa puhistaa nuo puut.
että täällä näkyy tämä minun lähettämä kuorma. On nosturia, ei oteta ulos vaikka. Joo. Tulee noita ilmoituksia. Mä näin sen vissiin kamerassa oli joku hämminki. Kyllähän nuo tulleet näkyy. Tuosta noin ja... Noin ja... Sekin on havua ja... Tuosta kirjaimet kans pois. Noin. Hyväksyn, niin tähän tuli sitten tämä systeemi, että näkyy nämä kuvat isompana. Niin pystyy tässä vielä niin kahtamaan, että näkyy varmaan nuo leimat. Oi sinne meni. No joo, minäpä käyn veskissä tuossa. Jotain on lapuhtu. Otetaan saa vähän sen tuota kuormantekkoihin välillä naahdit. Tällä viikolla on tullut niin vähän kyllä kuvattua. Tosi ihan, niin kuin sanonkin jo tuossa. Että ihan itseäkin hävettää paljonko on gasoliin. Oi! Mennäpä saunaan istu. Ei tämä hirmu kuuma ole. Pitäis vartin verran on lämpöjä päällä. Totta, se näkyy tuo pinokin tuossa kamerassa, kun ei tuota... Pimiä se nähnyt, että minne se toinen laita osoittaa. Joo, minä tästä otan näitä... Havuja, näitä varmaan tulee pari nippua, näitä havupuituja. Sitten tuota... Jatkan nulla 3-metrisillä pikkutukkeilla. Puraa sitten ne loput tuonne tehtaan viereen. Sitä on vähän vaikea, kun tässä pitää lähteä vähän niin kuin väärään suuntaan tältä metästä, kun tulee ulos. Niin niin. Siellä ei ole meillä täyttä puita ollenkaan. Mutta kun ne sinne päin kuitenkin niin on vietävä nuo pikkutukit, niin se on sama vie sinne, että jos joutuu, että reilu puoli nippua joutuu purkamaan välillä. Eipä se haittaa, kun tämä on vähän spesiaalihommaa, kun on näitä linjapuita. Vähän sitä saa laittaa tuota tunteja, jos menee värkätessä näitä kormia kerätessä tai lempatessa. Vähän joka tiellä on jotakin. No kuituista on ollut. Havukuitua, niin tuota... Kuiten, että yhden täyden kuorman saanut ottaa aina. Sitten alkaa kahtelemaan täyttöjä siihen toiseen. Ja on niitä tullut. Jossa paikka on ollut useampia kuormia ja havuja. Niin kuin edellisellä videolla kun olin, niin siinähän oli useampi. Tämähän oli puolikymmentä kuormaa, kun siinä oli havuja ne yhdessä pinossa. Vaan. Täällä missä on sitten useammin näitä niin kuin linja-alta menee vielä tämmöisiä mehtätien pohjia.
Sitten niitä on kertynyt näitä pikkunyssäköitä useampi, kun on useampi tie, mihin niitä ajaa. Tämä on vasta niin alussa tämä lysti. Minä käsitin, että nämä on jo niin viimeisiä, mitä ne tänne on sahanneet, vai ei, kun se vasta alaa. Saavi varmaan aija tovi aika. Ja kerää. Tiedä kuinka paljon sitä tulee, kun sitä tiedä minkälaisia mehtiä tuolla on tuolla matkan varrella, mihin se nyt tulee katsomaan linja. Siellä on saattaa olla, jos siellä sakkeja tai kuusikkoa on, niin sieltä saattaa tulla helvetti satoja motteja johon yhteen kohtaan. Miten se meni noin kierran? Vähän tämmöisessä niinkö majeissa nämä puut. Tai tämä nyt on niin paha kuin edellisen kurvon, kun tästä oli. Autokin kohti tuossa myötäiselle. Autokin kotti myötäisellä silti. Hyvästi siinä hiekkaa on tuossa kyllä, mutta se vaan jotenkin tuntuu ne ensimmäisen puolinippua, kun auto on laittanut, että tämä ei pysy tässä, mutta pysyyhän se. Pysyy katse, kun on paksu tuore hiekka tuossa. Tää tuottaa varmaan tämän kurmon mies. Lähdenkö minä hallille sinne taas tuota mulla vaihtaa tuohon etumaisen pankkoon, niin tuota käy autoon, niin tuohon kiristin vaijerin. Siinä on semmonen reilun tunnin arpeet, jos kaikki menee putkeen. Vähän tuota, oho, siinähän oli pitkä koivun karaakka. Joko se tippu pois? Ei. No. Se tippuu ja tippuu mua paljon muutakin. Siinähän oli tää tällä rytökulla ja kourolli. Vähänkin aikaa rauttaa ovea. Tuntuu, että happi loppuu häveen. Happi loppuu pyörryttä. Niin kuin apuvaun. Apuvauko. Ja katso, siinä alkaa olla. Varmasti on pahe. Työvalot ne pitää vielä liittää tuohon tai kytkeä toimintaan, kun ne on kärryyn
liikenne sulakepohja, mutta vaihtavissa siinä johon paikat tulla sulakepohja, se ei alettu nyt keskellä viikkoa niitä laittamaan, että laittako perjantaina. Petoutuuko nyt yöllä laittamaan? Missä siinä on tuolla? Tasaa pitkiä puita pohjalle. Oho. Tuo oli tosin päin noita puita. Yksin pää on pinossa nuo puut. Oho. No. Tää ne tuossa on, kun tuossa on väliin. Eikö siinä, jotta... tai... Jeesuksen vanhoja puita olla nuo, kun on niin mennyt jo mustaksi. Sitä vasten pinoutta tuohon välipuilla. Siellä on kuusen oksi. Pitääkö nuo karsia vähemmäksi noita oksia? Sieltä on se puuilena. Onko se mennyt vähän niin kuin läpikourantu? Läpikourantua puu, niin siihen on jäänyt tuota karahko. No mihin minä sitä laitan, että saas tuota... Väännettyä poikki, niin katsotaan tollattava pois. Oksia tarvit tuommoisia määriä mennä. Ai saatana, mulla oli täällä tämä edellinenkin kourallinen vielä siistimätti. Joo, olihan mulla tuota niinku semmoista kerrankin ihan asiaa, niin tuota... Tuossa viikonloppuna oli puhetta tuota... Tämä, joka meillä ajaa tämä... Naispuoleinen imme, niin sanotaanko nyt Neiti X, niin tuota... Oli puhetta, että satutaan sillä sopivasti lanssiin, niin tehdään siitä tuota... Tai hän niinku luppasi tuota yhden jakson täheksi ainakin, että tuota, jos tehdään semmonen pikkupätkä niinku, että nainen puuautokuskina, niin kirjoitelkaapa kommentteihin, mitä haluatte kysyä ja sitten omia kokemuksia naiset puuauton kuljettajana. Ja... Että minkälaisia kokemuksia on. Ja... Niin tehdään vähän semmonen niin kuin... Q&A-pätkä kans siihen. Saati tuota... Neiti X vastailla sitten. Omaan mielen mukaan. Tässä oli tuota tarkoitus tuota jo jossain vaiheessa, jos satutaan vai tuota samaan lanssiin, niin tehdään tuota pieni esittelypätkä.
Esittelypätkä nainen puuauton ratissa. Joko ne tuli kaikki kartut kyytillä, niin vissiin pitää siirtää tuohon 100 metriä alemmas. Siellä oli vähän lissä. Onhan siinä santaa sen verran. Oo. Muistaa tuota, että ei jalakolla nostele kovin korkealle. Mä kyllä lähden nyt pysyä, kun kaikki jarrut on päällä. Pitäis pysyä. Toimitus huomauttaa, että pitäis pysyä. Mikä se tuolla menee tuolla viereisellä tiellä? Se on tuossa minun vasemmalla puolella tuolla, niin se tie, mistä minä viimeksi kuvasin näitä linjahommia. Sen verran likeikkään menee nämä tiettys. Totta, nämä oli ihan vau. Oi, sama kuuluu. Lumisia, niin osassa leivät oli samoja leimoja. Nyt ollaan niinkö se linja-aukon reunalla tässä. Okei, ota selle. Ei konneen jälkiä enää, niin ei tiedä mistä pää on tehty pinoon pääsen. Otetaan kerralla yli tuon koivun tuon. Oho, vieläkö tikku? Ei tikku ennen. Oho. Täällä on kaikki lappukset tänne kerään. Voi laittaa tuolla kahvaliini tähälle. Oho, nyt tippu yksi hitikkä tuolla. Kahvat täyttäköhän. Mä puran poosta liian.
pikkutukit sitten. Maali ei voi paljon pois täältä. No. Joo, minä kerkisin mainostaminen, että se on niinku torstaakin ilta. Tää on niinku viikon viimeinen tuota yökuoro. Kyseessä. Joo, tätähän vielä jäävi näkyy tuota etunippu. Pohjallekin tuolla. Pohjalla, sillä on revittää tuota. Sillä on revittää laittaa siihen. Ja sen verran jää vitun, että se tuota. Ei ne kyllä hirveen pitkä ole se matka siitä. No ei se tullut vielä täältä tuo kolo. Taas ajaa joku aata. Mikä sillä meni? Tumppeli. No joo, siinä nyt alkaa tuota olla. Alkaa olla. Vähän laitoja painella tuota olemasta. Ei oo kyllä ylempänä kuin keskusta. Nyt. No. Lisää, niin ei tarvi varpaallekin nousta ottamaan. Oi. Veräjä auketta kuulee. Se on aika rutisema. Niin, se on isänpäivä viikonloppu. Onnittelut kaikille isille. Isille, jotta sitä titteliä niin jo hallitsee. Itellä on ollut viikon postilaatikko naulattuna kiinni, ettei tuota vahingossa kukaan kortteja laita sinne. Yllärikortteja. No ei nyt sen, vaan
vanha legenda läppää vaan. No, miten se sattui aina siihen koeen? Siellähän on kovaa liikennettä, että piti jo lopettaa tuota. Mikä on saatana juurakko sinne nousi matkassa? Piti jo lopettaa saatana viihdettä. Mikä ne nyt meni? Tämä on niin ouon näköinen ahti. Ei, kun se on lavetin vetu. Lavetin veturi se vissi oli, mikä tuonne meni nyt. Olisiko ne saanut murskattua jo tarpeeksi sinne kiviin? Petäjiä. Siihen reilu puoli joukkoa laittaa. 3/4 niitä. Tähän eikö se tulla toisella lailla? No, pannaan kuitenkin alas tuo puomi. Alas tuo puomi, siksi aikaa, että siirtää tuo seuraava pino osin. Lapion taka. Laitetaanpa se siihen. Vajetaan tämä sillä niinkö ykkösellä purkki, kuka täällä on. Hullu lähe ottanut yhteen. Mikä tämmönen kuin? Jokaisessa hetkessä asuu mahdollisuus vitutukseen. Se on muuten ihan tuota paikkansa pitävä jutska. Tahtoo olla vaan, että niitä on niitä hetkiä, niin tuota toisinaan tuntuu, että ei. Ne ei lopukka. Joko se nosti jousia ja vedet. Oliko siinä hiesuomitentus? Hiesuomiteisiin. Otetaan näin puhtaalle jäljelle. Jossa siinä oli se hiekkakasa. Jokohan se nyt on? En aja yhtä edemmäs kyllä. Saatana, tästäkö se karkkaa kuule, niin minä se hyppään nosturista. Se on niin aivan sata varma asia. Jos se karkkaa. Ja eipä panna vielä kaikkia jarruja päälle, kun pannaan tuo. Ratti linkkuu, niin se tuota. Mikä siellä on? Jaa, sieltä kävi tuo. Sillä oli lavetti, tuommoinen täysperä lavetti. Näkyy olevan tuota. Dumpperikyys.
Eiköhän se siinä pysy. Siellä on hiekka. Luistattu. Onhan sitä tuolla kärry. Kärry allakin hiekka, että jarruttaahan se sekin. Tota näkyykö sinne mitään? Mittaa koko kamerassa. Näkyyhän sinne. Näkyyhän sinne jotain. Hyi! On kärry, on sen näköinen, että sillä käy vähän vähän matkaa ajamassa tuolla suolatulla nelostiellä. Sitten tullaan lumipolanteen. Heti huomaa kyllä. On ne vankan näköiset linjat siinä antus. Tää piihkaa noin jauho. No. Saavi huomenna tota... Tossa on... Mitä tossa on tuota kuusitukkia? Nippuja. Kyllä minä luulen, että ne tulee tota... En luule, vaan tiedän. Kun minä tästä nämä otan, niin tähän ei jää ku nippuja. Tuolle isoja tukkia kuin vähän. Niin. Se tulee niin jo kertaveolla tyhjäksi. No, miten se ensin? No, kesä tuli kesä. No, otetaan sitten siitä. Tää ihme mylykyröitä onko ei meinaa. Eivät meinaa aseet. Joo, sehän alkoi se nelosella se rekkakuskit Suomi. Suomi, niin sehän oli melkein kopio sitä ammattina sankari ohjelmasta. Kovasti kettinkiä laitettiin, mutta ei näytetty sitten niitä tilanteita, missä niitä tarvii. Kettingit laittoi, että seuraavassa kuvassa istuvat jo hallilla kahvilla. Vähän niin kuin jäi se tärkein vaihe siitä näyttämättä, minkä takia ne laitetaan ne kettikit. Ei vaan sitä, että saadaan vähän niin sanotusti dramatisoitua sitä hommaa vain sillä kettinkin pelotteella.
mutta ei se kuitenkaan ihan niin ollut niin dramatisoitu kuin Ice Road rakennettiin. Tuota. Jarrunesteet jäässä sun muuta. Ja 42 asteen pakkasella niin flanelipaita, eikö tuo fleecepaita päällä. Se lippalakki päässä avokäsi. Ketjuvantteja kirittää. Ei se kuitenkaan niin raakasti ole dramatisoitu onneksi. Saa nähdä, että ohtiinko ne Volvo-ohjelmassa, niin kukka ostaa moottorin lisäysöljyä, niin kuin Nykäsen Jokke teki siinä Mersu-ohjelmassa, ammattisankarit-ohjelmassa, kun Mersu oli siinä. Pääpiruna, niin Jokkehan osti, mistä se osti ennen laivaan mennä Teppoolilta, niin 20 litran astia moottorin lisäysöljyä. Näitä tuo oli rohkea veto. Automerkki sponsoroimassa sarjassa. No, se meni ohi. Lyhyempä siitä, tai hipaastaa siihen. No. Tuossa on karkeasti nippunuita. Paljonko niitä oli noita tukkia? Noita ei ole täyttä, niin vähän koivuja oli toisella puolella tuo. Kyllä minä luulen, että ne Mä luulen, että ne yhdellä veolla lähtee. Nyt sieltä lähtee joku lavetti tuolta valumaan, mikä sillä oli kyyhissä. Tumperi se oli silläkin. Vaihtaako ne eri savuottaa sitten tästä? Mikä se on, kun ne viivät pois? Vaihtaako ne isompia vettä? Tilaa. No. Keskelle vielä tarvii yhden tuollaisen ohuen. Menisikö ne noin kaksi? Saapi kettingin painamaan siihen. Tämä meni just. Tää meni just yhdessä. Osuukaan ne tolopan kohdalle, kun ei näe tuota tolopan nokkaa tuli niin tähän. Osuu on se. Mitä mulla piti tehdä? Ketingit nostaa yli. Oho, menikö se soloku? Ei mennyt soloku, ihme. Luisti läpi tuo lenkki, että se ei kerennyt solomua tehdä.
tiedä, tuo koura jäi tolleen ilmeisesti. Sillesti. Niin, tämä törmä tässä tosiaan. Tämä laskee melko lailla ja tuossa on... Tuossa kohtaa menee niinku tuo huoltotie noin. Niin siinä on melkoinen kantti tämmönen näin ja se taas lähtee sitten laskemaan tuonne toiselle puolelle. Siinä oli kaivinkonekuski tehnyt vähän luiskaa tuohon. Ei siitä olisi päässyt kuulemaan muuten kulkemaan edes auto, kuorma-auto. Semmoinen. Minäpä siitä asentoja lähden lasettelemaan. Joo, emme. No niin. Lähdetään laskettamaan tätä törmää alasti. No tavallaan valmiina olla, vittu kun se laskee niin jyrkki. Oi. Herri tulee siitä ajoasentoon. Noin. Ne saatana vähän liukkaaksi tämäkin. Ei ihan joka kohdassa oo hiekkaa. Pikkusen niinkö sillä tuntuu, kun se menee jäätikään yli. Pikkusen niinkö vauhtia ottaa, siitä pannaan rullaamaan. Mitä se nyt? Jo tönkkilukko päällä. Ei. Ei pääse vahingossakaan mikään rata suttaamaan jäätikälle. Se kuitenkin joku rengas on aina jossa pitävällä kohdalla. Niin. Vältetään sillä ne ylimääräiset ohojutskat. Ei ne tietenkään välttämättä onnistu mutkamäessä tehdä, mutta tuommoinen suora lasku, niin voipi sanoa, että 100% semmoisista kerrosta niin on tönkkilukko päällä. Omat valoten kajasti tuonne minä, että oliko se joku helvetti tulossa sille. Eipä päästetä kovin valloille tätä vauhtia, kun tämä on melko jäisen näköinen tämä raie tuosta, se on tuo hiekka jäänyt jo osittain tuon jääkalla alle, kun siitä on lämpimillä rattailla ajettu. Eikä tuo ole oikeastaan hiekkaa, tuo enemmän semmoista, mitä tuo on, semmoista savensekaasta silttiäkö se on. Pystyy ottamaan semmoisen lapiolla, kun ottaa penkasta, niin saa 40 senttiä korkean kököön tuommoinen. Tuommoisen. Viskarsi rautalapi. Niin se tässä on. Johtaja on laittanut ne kettingit. Kyllä se joku hiekka-automies oli tuolla tökännyt tuonne ylemmäs jonnekin.
Tämä ei oo. Tämä ei oo jäätikälle mennyt. Tehdään panna vähän isompaa kuin pienempää pykälä. On no siinä tuossa pelto, ei siinä kyllä ojaa tuossa nää. Ja kestää ottaa tuonne. Laitetaan kyllä, jos alkaa keräämään vauhtia liikkaa. Tönkkilukko ei oo päällä. Eikä tuu autoja vasta kun tuolla toisella laijalla aukeat. Hirveen jyrkkää ei tohi kääntää, kun se on tuo kärri tuolla. Nyt on rataa vaan. Pani vähän kaasulla, niin ei pukka tuota kärrynkin. Semmonen oli se. Kuormaa hakuun jutska. Kirjoitetaan mä tuonne. Ollaan hengissä. Joo, minä jo kerkesin tuossa aloitella tuota. Meni puhelimessa tuossa hypättäessä. Tämä vaijerin vaihtohomma. Tuolta äskettäin oli tuossa, jota oli käsipelissä nyt täältä. Tämä äskettäin löysäsi. Tuossa teetettiin vähän töitä, kun se oli aikaisemmin oli jo nuo kantit pyöristynyt, taipunut tuota taaksepäin. Minä pari kertaa sitä kokkelin väsyttämällä, väänni. Sitten tuota moskalla löysi siihen, vaan ei se löysi. Piti tuota vähän lämpöä antaa siihen. Se ei pitkästi ole se jenga tuohon, mutta minä luulen, että se enempi purree tähän kiinni. Joo, sen näköisiä nuo pultit, että se tuosta kaulalta tarttuu kiinni. On ne nyt kaikki aaki tuossa. Minä vielä löysin tämän toisen puolen ja sehän pitää ajaa ulos sitten tämä auto ja nosturille nostaa tuota tämä ajo. Niin. Kun siellä on, ne ei lähde tästä näin, koska siinä muistaakseni tuossa on semmonen piikki. Se menee se toloppa. Tolopassa on reikä ja siinä on semmonen nasta. Se niinku pysyy lukossa siinä, että se ei hyppää tuolta urasta. Kun minäpä löytän tuon toisen puolen, niin katsotaanpa sitä lisää. Joo, minä siitä nostin tuota tolopat pois, kun se kävi tuon Neiti X ohikulkumatkalla tässä hallilla, niin se oli kaverina nostamassa pois. Niin. Tämän näköinenhän se on tämä systeemi täällä, mutta se pitää vettää tämä kiristinkelekka tänne ulos. Pitää vielä tuolta toisesta päästä aukkoa. Tässä on tämä venttiilillä tämä pellolla. Eli ensimmäisenä otetaan tämä vipstakkeli pois. Tämä näkyy olevani vähän löysälle.
No. Ripstakki, se on pitkä kuin nälkävuosi tuo jenki. Ja seuraavaksi sitten tuo... Oh, minne se ohtavalo näyttää noin? Sitten tuota ilmaletku pois. Ilmaletku sieltä alta pois. Ja tämä mylly tuota tuonne väärälle puolelle. Se juttu, miksi tämä pitää... kahta puolen aukko. Se leviää ihan kohta. Niin. Johtuu siitä, että tuo on tuo koko tuo kiristysysteemi on kiinni täällä. Elikkä tämä on täällä tuon päätylevyn ja pankkorungon välissä. Niin se pitää nyt hyppäättää tänne päin tuo. Tuo koko kelekkasysteemi. Oho, saatana sääkki. Ei se jää minulta. Oliko ne joku jutsko? Miksi se ei lähe? Niin se piti ottaa tuolta tuo koko helahoito veks. Minäpä pyörätän sen. Muistin väärin. Ei sitä tarvinnut ottaa kappoa. Se tulee tuolleen, kun nosti vaan ylöspäin. Siinähän se on vähän niinku sonni otassa. Ja siksi miksi tämä pitää tältä irrottaa, kun se vaijeri vaihdetaan tuolta toisesta päästä. Tätä mulla ottaa ihan surruutin. Oliko se sama koko? Oliko se 18 millinä se oli. Siitä se pois. Ja nyt tämä helahoito, niin se tipahti nyt se venttiili sinne. Enpä minä muista minkä kokoisia avaimia se oli. On kolmas kerta kun minä tuon. Kolmas kerta kun minä tätä vaan neljäs kerta. Elikkä tämähän tulee täältä sitten kokonaan ulos. Ja siinä mahtaa olla ilmaa tuolla sylinterissä sen verran. Vai joko ne eikö ne vissiin tyhjiä, niin äskettäkö sitä käydä. Tässä on sitten tämmönen kiilasysteemi. Elikkä kiristäjä kun pannaan päälle, niin tämähän lähtee tästä perääntymään tuonne ja se tämä ottaa tämän kelekan matkaan. Se menee tuon taakse. Ja tässähän on tuota
sitten kun tämä pelaa niin oikein, niin onko, oliko tässä joku jarrusysteemi? Miten se pelasi tämä? Tämäkö se oli? Joo, niin nämä voltit sitten. Pultitkohan ne peräytyy tämä tuonne taimassa, niin nämä pultit ottaa tuohon kiinni. Elikkä tämä on niinkö lukko. Lukkona, elikkä jos sitä paine pääsee pois, niin se kuitenkin pitää tuo tämä hahlo sitä. Ja syy, tai se, että miten se voi tuommassa hahlossa pyssyä, niin johtuu siitä, että tämä vaijerihan tulee täältä. Tästä tämän alta. Niin se on, se veto on niinku alaspäin. Elikkä se vetää tätä kelekkaa tuonne. Kelekkaa tuonne alaspäin. Se on vähän vaikea tässä, kun ei nyt ilmoja saa tuohon. Näyttää miten se on. Mutta sillä se pelaa tuon periaan. Ja nyt tuosta on vain tuo häsmäkkä auki ja vaijeri pois, ja mulla on tuossa tynnyrin päällä niin ihan originelli vaijeri tähän. Ei tarvi mitään muuta kuin bolt on. Mä piti käyttää tämä kelekka irti, kun se on tuolla tuommoinen holokki on tuossa pultilla, niin oli ruosteessa tuo. Tää on ruostunut tuo holokki tuohon pulttiin kiinni, että piti käyttää ruuvipenkissä. No se ei ollut iso homma, kun piti ottaa tuo. Minkähän millin tämä 16 millin avaimet tähän passasi, mitä oli ihme lakson pystykierteitä näistä liikkeelle. Pitää vielä ampua kiinni. Ja tämähän tulee täältä. Näin. Tuonne pannaan, että se ei tyhjänä hyppää tänne syttyyn. Niin tässä on näille ilmaletkujen kiinnikkeen alla ovat tuossa. On tuo vai eri. Siitä kymppiä. Jae. Noin. Ja se ei sieltä pääse hyppäämään pois. Tuo pitää vielä amputtu. Kaksi nelonenkin. Nämä on ihan normipultteja. Tässä ei mitään muuta tarvitse huolehtia. Tähän pystyy näitä vaihtamaan tätä pultteja, kunhan ne ei tule tästä. No. Oikeastaan juuri tästä kelekan rungosta niin yli. Että se sopii tuolla. Sopii tuolla pankon sisässä elämään. Ja sittenhän niin sittenhän se on ohjelmassa tuo vaijeri uittaminen. Elikkä tämä hampu kaataan nyt Eikö hetkinen, mä katon, oliko mulla kaikki tässä. Tuo kiinni, tuo. Uusi vaijeri. Ei muuta kuin kaataan sisään koko paketti. Sieltä hyppää tätä ilmaliitin. Ja sitten täällä pitää näkyykö ne minun sormet tuossa? Niin tuo reikä tuolta panko alta työntää niin paljon ohi, että se menee tuo kelekka niinkö tuon reijän tuolle puolelle. Ja sitten tämä vaijeri vain
Vaijeri vaan, kuka mä vien? Niinkin hullulta kun se tuntuu, että tommonen iso murkula. Soppiiko se tulemaan sieltä vai? Sieltä se vain tullut. Noin. Sitten vaijerilla nykästään vähän lähemmäs tuota. Kelekkaan. Sitten oikealle kohta, että se tulee tuo ilmanippa tuohon. Omaan reikään siinä on. Tämä se pitää vielä käyttää mulla pois tämä. Tämä pultti, kun se tulee tuota, vaijeri tulee tästä kulkemaan. Elikkä se menee näin. Muistaakseni, niin siksi se varmaan on tuossa. Joo, ihan oikein muista. Tiedä kulkee tuosta. Semmonen on se operation sitten. Minä mä pyörätän tuon ilmaletkun kiinni ja paan tuolta toisesta päästä kiinni tuon levyn, että kokeillaan. No niin, nyt se kun on toisesta päästä kiinni. Niin, sitä nyt vaan testata. Ei tarvi kasata kokoon. Ei tarvi kasata kokonaan ensin, että pystyy testaamaan. Jos sattuu olemaan, että siinä on niin joku, että se ei toimi. Niin. Että siinä ei ole enää kuin pyöritellä tämän nappipaikalle ja puhistella tuosta nuo pultit ja pultit tuosta puhistella ja nostaa tuo loppapaikka. Tämä on kanssa hyvä tietenkin. Hyvä tuota hangata puhtaaksi, kun täällä on vuosien ajalta tuota pölyä kertynyt. Tuommoinen nasta se on, mikä estää sen ylösnousemuksen. No joo. Nostatin tämän tuon toppennaaleri paikalle. Toppennaaleri paikalle. Otetaan tänne ylemmäs. Tämä ei painava oo tämä, mutta kun se on niin perkelin paljon malli, niin se on vähän vaikea tuota. Peräyttyessä. Nostetaanpa takaisin. Noin. Annaanpa siihen se. Ja vähän kevennet.
sitten se purree siihen topparitappiin. Pitää se tämän huonon kannan kanssa. Pyöri tommoseksi se, mutta se kuitenkin nyt kiinni päin, niin pitäis pyssyä tuo painaa kunnolla. Kato nyt ei jotain jäätiä. Kyllä minä monen kertaan katoin. Noin, sitten käsiavaimella. Käsiavaimella loputtu. Käsiavaimella loputtu. Ja sitten vielä tuo, ja mulla akku loppuu. No ei tässä enää muuta kuin tuo vaijeri. Tuo käyttää tuo pultti pois. Vettäs. Tai mulla jättää tuossa. Vaijeri. Semmonen on Flakson tuo kiristäjän vaijeri laitto. Muuten meni hyvin, mutta kun oli niin tuolta kun tuo ilmaletku otin. Petitelikko tarttuu kaikki avaimetkin. Ilmaletku otin, niin oli niin perkeleen tihkas pyörittää lopusta tuo. Niin oli jenga mennyt ilmanipasta, niin mulla piti laittaa tuon erilainen, mutta siinä se ajaa asia. Samahan se minkälainen se on sitten ilmanipasta. Niin on. Minä palaan paukuttelemaan loppuun ja vaan tuon vaijerin ja kettingit koukkuun ja siivoan romppeet. Lähden viikonlopun viettoon. Tilatkaa kanava ja tykätkää ja jakakaa ja kommentoikaa.